Eikö tämä merkki ole ollut Windowsin kliparteissa jo tyyliin joskus 80-luvulta asti? Aina vaan käytös. Niin, nyt ei puhutakaan valokuvaamisesta, vaan mennään Pokemonjaan. Mängemais. Mikä se on? Mängemais. Mulla on jo 3 mängemaikkia. Aikkosen? Joo. Jos tää lasketaan, niin mulla on 3 mängemaikkia jo. Mikä se mängemaitti on? Mitä se tekee? Se on sähkötyypin Pokemon, mutta 3-4 levei. Taas mua huijattiin. Esitkö sä mikä pitsin kehittynyt muoton? Pitkäotto. Hoppo. Pallot loppu. No sit mennään etsiin niitä lisää. Ehkä sitten mennään seuraavaksi pallojahtiin, mutta pallot loppu. Pokemoneja on kyllä. Siukuspokemon. Kyllä. Noin päin. Toi on mun. Pääsin. Monta Pokemon? Mä muistan. Aika monta. Nyt vähän herkuta vaan hetkeä käy. Niin, tosiaan joskus kannattaa vähän laittaa kameraa sivuun ja tehdä ihan jotain muuta. Ajattelisin, että se olisi ihmiselle ihan päivänselvä asia, ihan normaalia toimintaa, mutta tuntuu, että varsinkin meidän luovan alan yrittäjille se on joskus ihan älyttömän vaikea tajuta, että ei aina voi tehdä duunia. Välillä täytyy vähän huilatakin. Itekin oli tuossa 8 kuukautta pois pelistä. Ihan sillä, kun ei tajunnut näin yksinkertaista asiaa, että kannattaisi välillä erotella se työ ja vapaa-aika. Ihan selkeästi. Tehdä jotain muuta. Muuta en nollata niitä ajatuksia kunnolla. Mulla oli itselle burnoutin jälkeen selkeä ratkaisu sellainen, että mä järjestin itselleni työajan. Niin hullulta, kun se yrittäjistä kuulostaakin, niin nykyään mulla on työaika. Joskus aika pitkä, että mennään 12 tuntia päivän aikana, mutta sitten kun tullaan kotiin, niin ollaan kotona. Ei tehdä niitä duunihommia enää siellä. Siviilipuhelin erikseen, työkännykkä erikseen, sähköpostit ei piippaile puhelimessa. Kaikkia tällaisia yksinkertaisia juttuja. Suosittelen kaikille yrittäjille. Menkää välillä vaikka mettään. Älkää tehkö mitään. Kokeilkaa edes. Tää oli nyt sitä osastoa asiaa elämästä. Ensi kerralla puhutaan taas vähän valokuvista. Tsekkaillaan tota edellistä partasarjaa ja katsotaan mitä siihen uuteen voisi tulla. Moi! Mennään!